Viimeksi tapahtunutta. Missä Irene? Mä en muista. Onko täällä jossain muita? Täällä on pakko olla. Mä saan tämmösiä katkoja. Ennen kuolleita. En muista lähipäivästä mitään. Tuo ulkona me tarvitaan suuri tuntematon, josta me ei tiedetä mitään. Kaikki on vasta alussa. Kaikki on poissa. Vai me ollaan jäljellä? Ei me olla ainoat. Halutaanko me edes törmätä muihin? Meidän ei tarvitse pelätä enää, vai niiden tarvii, kuka tulee mitä vastaan. Paikka on putsattu. Tuossa on lähellä yksi koulu. Sitten saisi ehkä paremman turvapaikan. Päivä yksi. En ole vielä ollut yksin, mut nyt oon. Kun tulin takas etsimästä tarvikkeita, niin Mikael oli poissa. Mä odotin sitä koko päivän, mut se ei koskaan tullut takas. Ehkä sillä ei ollut vaihtoehtoja. Ehkä se on vaarassa. Nyt oon kuitenkin yksin, ilman Mikaelia tai ketään muutakaan. Tänään löysin jotain. Löysin haudan koululta, jossa olin etsimässä tarvikkeita. Ehkä Mikael luulee, että on kuollut.
Se ei oo purema. Ei sun tarvi. Ei niin, mitä tapahtuu? Se ei tarvi oo suosiossa. Mä voin auttaa. Mä en tarvi sua pois. Minne sä oot menossa? Mä en etsi ystäviä. Sä voit luottaa muhun. Kehenkä voi luottaa tässä tilanteessa? Mä voin auttaa mua aspiriin ja ibuprofiin. Hyvä, mut jos sä yrität jotain, niin... Mä oon Irene. Mä oon Petri. Mun ystävä petti. Sä varasti mun ruuat ja ampui mua. Pääsikö varmaan vaan roit mun perässä sen takia, mitä mulla oli? Luottamus on tärkeämpää kuin yksikään tarvike. Jos sulla on luotettavia ihmisiä ympärillä, niin sä oot turvassa. Munkin ystävä jätti, mut se ei ollut kunnossa. Ehkä sillä ei ollut vaihtoehtoa. Ihmiset on kusipäitä. Se on ainakin semmonen, mikä ei oo muuttunut. Mut me päästään pidemmälle, kun sä oot paskat, jotka varastelee. Eiks hyvät kuole aina ekaksi? Ei, ollaanhan mä vielä täällä. Ootko sä Irene koskaan tullut tappamaan ketään? Jos sen olis, niin olisin itse kuollut. Voisitko sä tappaa hänet? Kene? Se paska, joka vei mun tarvikkeet. Sä oot tappaja, mä näen sen sun silmistäsi. Mä en halua tappaa ketään. Enää ei oo mitään lakeja. Me voidaan tehdä mitä me halutaan. Mulla on niitä ainoita, jotka muistaa millaista oli joskus. Meidän ei tarvii ruveta murhaajiksi vaan siksi, koska me pystytään. Mitä entä meidän tarvikkeet? Meidän tarvikkeet. Me ollaan maailmat yksinäisiä susia, jotka laumaa hylän. Voitais selviytyä yhdessä. Niin voidas. Mut tappaminen ei oo pari säilykettöökin arvosta. Me voidaan löytää jostain muualta. Me tarvitaan niitä selviytykseen. Voitais ottaa ne siltä tyypiltä. Ne kuuluu meille. Anna sun tarvikkees. Petrikin haluaks omansa takas. Sun ei ehkä kannattais sekautua tämmöseen. Mä haluan vaan auttaa. Auta itteäs ja lähde vielä kun sä voit. Mitä sä tarkoitat? Nää on mun tavaroita. Jos Petri haluu ne, niin se tulee ne itse hakemaan. Mä en enää halua sekautua mihinkään tänne. Mä haluan vaan olla yksin. Tänne ei tarvi mennä näin. Ei niin, lähde ja kävele vaan pois. Mä en mene mihinkään ennen kuin mä oon saanut noi tarvikkeet. Sua kusetetaan, eikö sä tajuu? Sammuit Petriä! En ampunut. Mut mitä sit jos mä vaikka oisinkin ampunut? Mä en aina enää kenenkään kusettaa mua. Petri ei oo sellainen kuin sä luulet olevan. Tarvikkeet! Nyt! Sä aiot ampua mut muutaman tomaattitarvikkeen takia. Mulla ei oo asetta ja mä en halua kellekään mitään pahaa. Varsinkaan sulle. Kuka sä oot? Irene. Mä oon Makkonen. Tarmo Makkonen. Reppu, nyt! Saaks mä pitää mun kirja? Et. Petri! Petri! Kiitos näistä.
Haista paskaa. Makkarat oli helvetin hyviä tarvikkeita. En ampunut itteeni turhaan. Teit tän kaiken pari säilykätöökin takia. Voin mä sutki syödä. Sä oot heikko. Mä en oo heikko. Sun kaltaistes paskojen takia kukaan ei enää luota kehenkään. Mä ainakin yritin. Sä oot heikko. Sä oot ihan vitu heikko. Sun ois pitänyt olla vähän niinku mä. Mun kaltaiset selviää. Älä tee tätä. Älä pelkää. En mä sua syö tai tapa. Vaan haluan varmistaa, että sä lähden mun perään. Mitä sä teet? Sä yritit tehdä oikein. Siinä ei oo mitään väärää. Sun vaan pitäis olla varovaista. Mihin sä oot menossa? En mihinkään. Ehkä kummankaan meistä ei tarvis olla yksi. Voitais selviytyä yhdessä. Mä oon pahoillani, mut mä menen yksin. Sä et taida luottaa. En niin, mä en luota kehenkään. Eikä sunkaan pitäis. Mut mä haluun. Mä en halua olla yksi. Sun pitää löytää joku, joka voi luottaa suhun. Ja johon sä voit luottaa. Mä en oo se ihminen. Mut ehkä joku muu. Mun ystävä Mikael. Mun pitää löytää se. Oot sä kuullut vaihokkaista? Oon. Mä olin yksi niistä. Mä en oo ikin pitänyt itteeni pahana ihmisenä. Mä muutuin. Mä jotenkin menetin sen kaiken mitä mä olin. Mä en enää halua olla sellainen. Siksi mä oon yksi. Vaan mä ja mun kirjat. Mäkin olin niitten kanssa. Aluksi mä ajattelin, että mä selviydyn niitten kanssa, mutta sit mä tajusin, että mä viihtyin siellä. Mä en myöskään halunnut lähteä pois, koska mä olin siellä, missä mä halusin. Niitten takia mä sain myös tän. Välillä mä kuvittelen, että kaikki olisi hyvin, mutta ei oo. Mehän ollaan samanlaisia, mut silti niin erilaisia. Mä ja mun ystäväni tehtiin loppu vaihdokkaista. Kaikki on kuollut, mut silti sä oot täällä. Mä olin varma, että mä kuolisin. Mut silti mä saan toisen mahdollisuuden. Haluisitko tappaa mut? En. Mä otin molemmat vaihdokkaitten kanssa. Mä näen, että sä oot hyvä ihminen. Sun ei ois tarvinnut ampua Petriin. Kyllä olis. Ehkä mä vielä törmään. On. Kiitti kuitenkin. Mä arvostan tuolla. Kiitos itteväs, Makkonen. Sä pelastit mut. No se on vähintä, mitä mä voin tehdä.
Ah!